Tervetuloa kanavalle. Mulla on täällä Turun täällä vanha joulumarkkina, tai mikä tämän nimi nyt olikaan? Vanhan suurtorin joulumarkkina, tämmöiset perinteiset jutut, ja mulla on täällä sirkustaiteilija haastattelussa. Mikä sun nimi tässä olikaan? Mun nimi on Markus Nivala. Markus Nivala, sä oot täällä ollut monena vuonna, mä oon nähnyt sut useita kertoja täällä esiintymässä. Taitaa olla nyt, olisiko 12 tai 13 vuosi. Oho, just täällä. Joo. Ja sä teet akrobatiaa ja tulisouta ja... No lähinnä jongleerausta ja sitten tuli... Niin mä tarkoitin jongleerausta, joo. Kyllä. Joo, mä näin sitä aikaisemmin päivällä yhden esityksen. Esiinnyitkö sä muualla kuin täällä? Sä oot niinku sirkuskoulun käynyt. Kyllä joo, eli mä oon täällä Turussa käynyt tuon Turun ammattikorkeakoulun sirkuslinja ja mä valmistuin 2010 sieltä sirkustaiteilijaksi. Sen jälkeen oon elätän itseni sillä, että... 13 vuotta sitten, niin pelkästään tätä työtä. Niin, esiinnyn ja ohjaan esityksiä ja meillä on Turussa semmoinen sirkus- ja teatteriyhdistys Aura-komppani, että me tehdään monenlaista toimintaa niin kuin sirkuskulttuurin kehittämiseksi. Meillä on muun muassa sirkuskoulu, missä on harrastajia 3-vuotiaasta aikuisia asti. Joo. Missä päin tämä kokoontuu? Meillä on Ratapihankadu 53, niin siellä neloskerroksessa on 104 sali. Sinne vaan kaikki tervetuloa ottamaan yhteyttä sinuun. Kyllä. Mikä sun, saako tähän kysyä sähköpostiosoite, että mä voin tietysti leikata sen kohdan pois, ettei se kaikille mene välttämättä. Mun osoite on nivalan.markus@gmail.com. Eli siinä on se Nivalan. Joo, Nivalan. Joku oli varannut sen jo pelkällä nimellä. Pelkällä Nivalalla, sitten just meillä on myös se sirkusteatteri Aura@gmail.com. Kyllä. Joo. Pitää sanoa näistä esityksistä vielä, että tätä tulishouta teen aika lailla tämmöisenä ja näillä samoilla musiikeilla muuallakin. Joo. Mutta sitten se sirkusesitys, mikä oli aikaisemmin, niin se on tehty markkinahenkeen sillä lailla, että ne on sitten vähän erilaisia, mitä muualla tehdään tai teatterisaleissa esitykset. Ja että tulisoussakin tämä asustus on täällä tämmöinen enemmän markkinahenkinen. Että sitten... Onko toi semmoinen paita, joka kestää nämä tulet sitten, kun se menee siitä aika läheltä? Joo, eli luonnon kuidut kestää parhaiten. Okay. Paras tietenkin olisi nahka, mutta en halua nahka-asussa esiintyä täällä markkinoilla. Että, kyllä. Että sitten on puuvilla, niin ne kyllä niin kärventyy ja että jos niihin jäisi polttoainetta, niin tietenkin se sitten palasi pikkuliekillä, mutta että se sinällään se materiaali ei niin edistä palaamista. Sitten jos olisi keinokuituja, polyesteriä ja jotakin lykraa, niin nehän oikein roihahtaa ja lähtee, että niitä ei saa näissä hommissa. Joo, ja siinä väkisikin putoaa. Mä kattelin vaan, kun ne kieputtaa tuolla ympärillä noi kaikki tulisoisut siellä, niin siinä hyvin äkkiä syttyisi, ihan joka paikka tulee. Niin, kyllä. Onko pipo syttynyt koskaan? No ei ole pipo syttynyt, mutta kyllä niin hihassa. Tästä just tänään mulle mainittiin, että huomaa, että on ollut tulisouspaita päällä, kun selkä on ihan valkoinen ja etumus on ihan musta. Liekit on lähellä ja lämmin. Joo, mä laitan tämän YouTubeen ja kiittelen sua kovasti. Musiikki tulee vaihtumaan, koska YouTube ei hyväksy sitä sun musiikkia. Joo. Mä joudun laittaa sinne joku omaan, mä keksin jotain sopivaa sinne. Mut kiitoksia sulle oikein paljon haastattelusta ja tsemppiä jatkoon. Ja sulla on näitä vissiin vielä pari viikonloppua täällä sitten. Ja huomenna tietysti huomenna on vielä ja sitten kaksi viikonloppua. Kaksi viikkoa. Hyvä. Kiitoksia paljon. Kiitos ja hyvää sulle. Jouluaikaa. Kiitos samoin. Hei.